Kuljetusryhmä taakse Mika Liimatainen. Kyllä siellä konnevedelläkin kaikki saadaan kulkemaan ja tässä vaiheessa konnevesi menee kärkeen Noormarkkosena. Kolmanneksi Kauhajoki, Suonenjoki nelospaikalla, vitospaikalla Espoo ja Renttu Reisinkiläiset tässä vaiheessa kutospaikalla. Uskoa, jos mä voisin sanoa, niin noin 10 metriä väliä kakkospaikkaan Noormarkkuun ja nyt Kauhajoki ajattelee, että nyt hakua päälle tuohon kakkoseksi. Nyt olisi viisasta vaan Kauhajoen ajaa tuolla kolmannella tämä pahin uhka ja nelospaikalla. Vielä koneessa jotain ongelmia ja Suonenjoki tajua, että nyt on tilaisuus tullut ja Suonenjoki nousee tässä vaiheessa nelospaikalle, kun tuonne alakaateelle lasketellaan ja nyt Espoo kuittaa tilanteen takaisin, eli Suonenjoki tipahtaa vitospaikalle. Tuumailla laulut laulettu, nyt mennään hyvin verkkaisesti konnevedelle 7, Noormarkulle 5.